pilkki. Tällä kertaa imas valkoisen. Jaha, tiellähän on kato ahvenella, niin... Mikä sillä on suussa? Siellä on pikkukala. Kahtokkee, mikä möllykkä! Pitkään minä sitä jahtasin tuossa, niin viishunteri otti. Ja suupiahan valakkee viishunteri. Iso ahvenkin on tullut semmoiselta alueelta, että hyvin vähän, maksimissa 4 metriä ollut vettä niillä alueilla, missä on pilkkinyt. Ja kaikkea kannattaa koettua. Viishunteria, viishunter TT:tä, sairoja. Ja tänne niin kuin se yksi parempi ahve tuli, niin viishunterilla. Ja. Se ei muuta vaadi kuin kokkelua ja aktiivisesti tehdä reikiä ja ehtiä sitä ahvetta, sillä se löytyy sitten. Nyt otti heti kiinni. Heti! Viishunterin pootti, niin ihan kokonaan imas viishunterin suuhun. Ja ei kerennyt kyllä jääkanne alle. Tipahti tuonne, niin silloin nappasi. Ihan ei ole paljon tuossa. Niin. Siinä. Punamusta viishunter. Punamusta.
nyt. Tuo asia tuohon. Mennäs tuohon anturin johtoon. Ja punamusta. Viis huntari. Pitkään saa härkki. Tuos on. Pääs irti. Eikö puotetta? Tuos tullo. Nyt. Ai ai. Hyvään koko. Ihan hyvää paistikaa. Kun vaan uutta reikkä. Nyt! Ai ai ai, kun oli hyvä tärppi. Joo, eihän siinä kun laitetaan kamat kassa ja lähetään kotiin päin. Siinä oli tämän kertaista jaksoa tuos ja tässä minä yleensä laitan vovat sitten kuntoon ja siellä mulla on sitten ahkiossa. Mutta enpä minä laitakaan vapaa, kun laitetaan ensin pakit. Mikä jikipakit. Laitetaan ensimmäisenä tuosta. Ja se pakki tullaan sinne ja sitten laitetaan tänne vavaat. Ja tosiaan nuo on mä uudet ahkiot, niin on ollut hyvä ahkio. Se on tuo XL-koko, niin se on iso. Mahtuu sitä rompetta mukaan, kun tätä nyt sattuu olemaan jonkun verran. Minäpä ruppen tästä jakkaraa vielä tuossa, kun pönttö on jakkarana, niin se kyyttiin ja lähdetään kotiin ja kohti. Mutta kiitos ihmiset seurasta taas ja ei muuta kuin seuraavaan jaksoon. vkstore.fi